No näin, tervetuloa Eskon ja Ollin Lapin kiertueen matkan Oulun osuuteen. Kotimatka on alkanut ja pysähdymme nyt Oulussa. Ja katselemme täällä Oulun kaupungin historiaa, joka on tehty taiteilijan työnä 400 vuoden Oulun kunniaksi. Ja tässä on historiaa, miten Oulu on syntynyt. Siinä ihan selvästi on Ruotsin kuningas, joku Pietari Brahe tai joku muu Kaarle siellä, joka on Oulun perustanut ja kunniakirjan tälle antanut. Tästä lähtee Oulun historia. Ja tässä lähtee, siinähän on selvästi papiston edustaja, liperit kaulassa. Siinä kannetaan nyyttiä ja tullaan Ouluun, muutetaan tuolta jostain jokivarsilta. Ja edelleen edetään, siinä on metsästyksen aikaa, pyssy selässä ja lintuja roikkuu siinä toisessa kädessä ja jotain vuotia ja siinä on mahtava lohikin saatu, kalamiehiä taitaa tämä kaveri olla. Siinä on vinssejä ja vähän laivalla käyty hakemassa sitten tavaraa ja siinä selvästi tämä kuuluisa tervakaupunki, Ouluhan on tervakaupunki, tervatynnyreitä siinä siirrellään. Ja sitten tulee hieman jo virkamiesvaltaa, kokardi taitaa tulla Venäjän valta 1809, kyllä ilman muuta. Tämä kuvastaa 1809 ja siellä sitten Suomen senaatin edustajia varmaan täälläkin käynyt. Kaunis perhepotteretti siihen aikaan Venäjän vallan aikaan. Pojatkin ovat saaneet pienen kalansaaliin ja sitten tämmöinen totinen torvensoittajakin jotain siinä tekee ja reipas urheilijanuorukainen siinä selvästi astelee kiivaasti. Tuli köyhyys ja köyhät vuodet, niin siinä kerjäläinen käsiojossa pyytää lanttia elääkseen. Ja siinä sitten hienostorouva, pieni puudelikoira sylissään, ylhäisöä täältä Oulusta ja Oulun palo sattui myös johonkin aikaan ja palomies siinä rientää sammuttamaan Oulun kaupungin paloa. Ja jälleen sitten kokardia ja virkamiesvaltaa, läänien toimintaa, läänin hallintoa. Ja siinä sitten torimyyjämummu vie torille jotain myytävää ja siinä posteljooni kuljettaa postia jo jokaiseen kotiin. Ja Oulua rakennetaan. Rakennustyömies siinä salkku kourassa on tiukasti menemässä tekemään Ouluun uusia rakennuksia, kenties jotain raatihuoneen lisäsiipeä. Työtä tehdään ja uurastetaan ja kaupungilla käydään ostoksilla ja siinä paketissa varmasti on jotain hyvää kotiin vietävä ja naisella sellainen kaunis pieni käsilaukku kädessä. Ja sitten tulee joku kokardimies jälleen jotain tarjoaa limpukääröä siinä selvästi, mutta sitten tulee sota. Ja evakkoon on matka, äiti ja 2 lasta siinä lähdössä evakkomatkalle. Lapsilla on pienet nyytit ja suru, kun joutuvat jättämään äitinsä. Mutta sitten sota on eletty ja jälleen rakennuksen aika on koulutettu. Siinä invalidimies, toinen jalka on katkennut sodassa ja siinä on rakennettu tämmöinen kulkupeli, jolla sitten menee. Ja niin kuin näette, hänellä on ruuvari käsissään ja sillä hän tekee työtä. Eli kaikki jälleen rakensivat Suomea sodan jälkeen ja sotakorvauksia Venäjälle tehtiin. Jälleen sitten ruvettiin olla iloista aikaa, laulettiin lauluja laulukirjasta ja oltiin iloisia ja kiitettiin Herraa. Ja Tiernapoika, Oulu on Tiernapoika kaupunki täältä lähtöisin. Tiernapoika-esityksiä täällä on vaikka kuinka paljon. Ja nyt tämä on nykyaikaa. Siinä läksyjä luetaan koulumatkalla, tyttö lukee läksyjä kotimatkalla. Ja sitten täällähän tietysti on tämä mobiiliteollisuus, eli kännykkä korvalla. Siinä sitten virkamies tekee merkittävää elämän tehtäväänsä. Ja tässä on tämän patsaantekijän symboli, poika, joka sitten haluaa olla osallisena ja johdattaa Oulun historiaan. Ja tämä kokonaisuus näkyy tässä. Ja toivon, että herastuomari katsoo myös tänne päin. Tämä on herastuomarin ja Ollin veljensä matka tänne. Ja tässä näkyy tämä kokonaisuushistoria, jonka äsken teille kerroin. Ja eli tässä on
eräs tuomari ja tässä on tämä pikkupoika ja tässä näette tämän kokonaisuuden, tämän Oulun kaupungin historian. Ja näin päätämme tämän äänikirjeen täältä Oulusta. Ja tämä tosiaan oli kuvattu tässä raatihuoneen takapihalla, eli Oulun kaupungin talon nykyisen takapihalla. Eli tässä oli Oulu. Matka jatkuu kohti kotia, kuulemiin ja näkemiin. Hei!